Varmaan Raahen reissu. Varmaan. Se oli ainakin hauskaa. Joo, ja kilometrejä tuli ihan pitusti liikaa. Niin he paluumatka. Paluumatka oli yhtä sompailua, että selvitäänkö jos kotiin. Jep, meillä ei ollut rahaa. Mulla bensaa ja tai mittari näytti, ettei päästä enää yhtään. Se oli Turengin rampin kohdalla. Niin. 1300 kilometriä auton penkissä, 4 tuntia yöunta. Päivä kisaa siinä välissä. 30 astetta lämmintä koko helvetin 3 päivää. Haukkuu alaspäin niin, että huvitan käy. Ollaan taas turvallisissa lukemissa. Sun on kyllä pakko soittaa Faijalle, että laittaisi 40 tilille, koska meillä on nyt se 45 litraa tankissa. Vähän vittumainen tie, kun on tämmönen nyt ylä- ja alamäki. Ei tää on niin paha kuin Turkuun mennessä. No, Turkuun on ihan niin pitkä matka. Eikö oo sinne kyllä 200? Ei sillä ajanut kuin vähän reilu 2 tuntia. Jep, olis nyt 200 kyllä. No niin yläkin 5 sekuntia. Huonona kaudessa. Keskeytyksiä. Niitä tuli niinku turhan paljon, että ei ollut semmoista kokonaista ehjää kautta ollenkaan niinku kunnolla. Jep. Ei saanut ajettua kaikkia eriä ja sitten kun mies oli vähän niinku valmiiksi jo ennen kisojakin välillä paketissa, että tuli semmoiset isommat lipat vedettyä. Aina näistä Raahen kisaa, niin oli kunnon lipat. Kylki, käsi ja polvi auki. Niin. Meikäläisen sotahaavat nyt näytillä. Joo. Vähän tuli otettua tuolla supermotoilukokemusta. Tolla. Joo. Kertokaas nyt ihan mekaanikon silmin tää kisaviikonloppu. Vittuhan tää meni koko. En oo siirstä nostaa. Ai. Lopputulos on tuo, että mekaanikot nukkuu eikä kaljakaan maista. Kyllä se maistuu aina. Näinkö meinaa? Jos sinä muutama. Pari rohkaiseva. Vittu mä nukun koko automatka. Vitu. Siksi mä haluankin pari kaljaa nukun. Sitten ei mennä kauppaan. No se on pullo viinaa, niin mä ainakin pärjäsen. Kukaan ei nuku sillä tavalla. Kyllä sit mennään toisella päällä. Ville ja veikkauksia seuraavan erän sijoituksen. Sanotaan 20. Keskeytys. Aika luottavainen. Ei vaan. Riippuu lähöstä. Mulla on semmonen kutina perseessä, että lähdössä voi tapahtua hirveästi. Niin, mulla on vähän semmonen kutina. Sijoittaa. Kärkikakko. Miro Tiimonen, Tomppi Näkkönen. Jatkaa edelleen. Näin lähdetään Ilvosen johdolla kiertämään
7. kierrosta. Edelleen noin 4 sekuntia Iivosella etumatkaa Tommi Metsolaan. Vaikka kyllä me lähdettiin 8 mutta tulee. 8 aikaa ja nyt kello on vartin valo 1. Niin. Tässä vielä parisen tuntia ainakin menee kato vetämään järviin. Siellä on varmaan petää paljon. Veikkaan samaa. Pistetään vasaset peltiin niinku jutilla pressareissa. Pitäis tätä Iitellä posken kautta ja pitäis kuulua naps. Ihan tommonen napin postistelu. Vittu kettukuittu. Ei vittu mikä reissu. Vittu nukkuu niinku vittu 4 tuntia niinku toissa yönä. Kuva Jani. No comment anymore. Jani Mitäs Jani? No comments anymore vittu ja peittu. Pillunpeitä repeilee. Sanois nyt jotain tästä reissusta. Ennen kuin meet sinne autoon. Huhhuh. Ei pysty muuta. Eikä mitään muuta pysty nyt sanomaan. Tuo on heikkoa. No joo. Tuo on vähän luovuttamisen puhe. Mä voin haastatella itteeni Urpo. Niin vielä lähteekö sä alastomaan toihin? Vittu lähemmän odotan tässä. Ehkä. Nyt on hyvää videomateriaalia. Niin saataisiin tähän näin. Vittu viimeinen meidän roadtripin osio lähti nyt. Viimeinen 5% lähtee. Ei tässä on mitään järkeä. Vittu on ponsa. Tai purnu. Tää on vähän niinku Ei jumalauta. satana DNA niinku vittu. Tuosta sit DNA satana liittymä. Ei tässä on mitään järkeä. No tässä ei oo kyllä mitään järkeä vittu tässä meidän reissussa. Tähän aikaan vittu me palloillaan ihan jossain. Ja paitsi mulla on taas vittu paskahätä. Haluut sä nyt käydä siellä riukupaskalla? No vittu kun ei kehty kumminkaan mennä. Kato kyltti. No. Janakkala Turenki. Laita siellä. Kohta kotona ja meillä on näin paljon kilometrejä jäljellä mittarissa. Tässä on pieni kuumotus. Pelkkää viivaa, että höyryillä mennään. Linna tulee päästä. Se on vähän tyhjä. Se on niinku punaisen alapuolella. Turenki. Vittu tästä on joku... Siitä kyltin kohdalta on 6 kilometriä. Tästä on siihen kyltille pari kilometriä. Mitäköhän pitäisi parantaa kaudelle 2013? Ainakin ihan yleinen näkyvyys ja tiedotus sponsoreille. No se on kyllä totta ja just tää kuvapolitiikka ja Joo. video. Et nyt onneksi tulee tiedotus, valokuvaus, videokuva. Saadaan niinku sponsoreille ja yleensäkin niinku kaikille seuraajille, faneille, nettiin niinku näköiselle koko tätä toimintaa. Niinpä, tytöt menee ohi.
pienet on kasvanut niin. Niin on. Täynnä höyryviä käteisherkkuja. Puhuja yrittää tekohampaa kirvessä. Vainaasta keksiä hyvää sanomista. Pohjimmiltaan hän oli lempeä, miellyttävä ja jopa älykäs. Taitavasti sen kätki hän kaikilta meiltä, häntä muistakaamme. Ruumiin lämmöllä, miksei täällä humppaa soi. Syyttäkää vain kanttoria, ei jalkiolla lähde vaihto passoa. Miksei täällä humppaa soi. Ei ukolla oo helppoa, ei kirkkouruissa taida olla rytmikonetta. Mukavata palsamointilit naamaa kutittaa. Ääni eristeissä toivomiset. Tiukat paikat. Nyt vittuun se kannattaa. Kerro vähän tuntemuksia tästä tämänhetkisestä olotilasta. Aamulla oli ihan hyvä fiilis. Nyt vituttaa. Eikö muuta sanottavaa? Nyt sä ajattelit tehdä kun pääsit tallilta lähtemään. Saadaan vetää känniä. Saadaan riipasta kovan käden. Saadaan riipasta kovan känniä. Joskin sinä tosta kohdasta Juha poikki? Ei. Ei sitten. Onko sulla parempi idea? Ei porataan sitten tonne isomman reelle. No, meinaatko tehdä ton kokoisen, mistä menee toi liitin vai? Joo. Pohjimmiltaan hän oli lempeä, miellyttävä ja jopa älykäs. Taitavasti sen kätki hän kaikilta meiltä, häntä muistakaamme. Ruumiin lämmöllä, miksei täällä